Suoritetaan Management-serverin asennusta varten tarvittavat valmistelutoimenpiteet. Jotta Management-server voidaan asentaa, tarvitaan SQL-tietokanta. Meillä on SQL-server asennettuna tähän kyseiseen palvelimeen, johon voimme luoda asennuksen yhteydessä tietokannan. Tarvitaan LDAP-hakemista. Meillä on itse asiassa juuri tähän palvelimeen asennettu domain controller rooli, jonka myötä meillä on olemassa aktiivihakemisto, joka toimii LDAP-hakemista. Luonnollisesti kummankaan näistä ominaisuuksista ei tarvitse olla varsinaisella management-palvelimella, mutta Lapra-ympäristössä tämä käy. Sitten Apv Management-serverin asennusta varten tarvitaan 2 käyttäjäryhmää. Ihan kun pystyttää Apv Management-server-ympäristöä, jota kutsutaan myös traditionaaliseksi Apv-ympäristöksi, suosittelen ihan suosiolla luomaan Apv:tä varten aivan oman organisaatioyksikön ja sijoittaa tähän organisaatioyksikköön kaikki Apv:hen liittyvät käyttäjäryhmät. Tehdään ensimmäinen käyttäjäryhmä, jota tarvitaan asennukseen. Global-tyyppinen security. Annetaan sille vaikka nimeksi Apv admins. Kun asennuksessa tämä ilmoitetaan Apvn administrator-ryhmäksi, toimivat tämän ryhmän jäsenet Apv-ympäristön ylläpitäjinä, eli heillä on täydet oikeudet ympäristöön. Sitten luodaan toinen ryhmä, vaikka Apv users. Tätä ryhmää käytetään asennuksessa, kutsutaan ryhmää nimellä distribution group. Tämän ryhmän jäseniin kohdistetaan oletuksena sovellusjakelu. Näin. Nyt meillä on tarvittavat ryhmät. Vielä itse palvelimeen. Tämä pitää asentaa juurikin siihen palvelimeen, johon Management-serveriä ollaan asentamassa. Tarvitaan is-rooli. Is-roolia käytetään siihen, että Management-serverin Management-konsole saa otettua yhteyden Management-serveriin. Lähdetään lisäämään roolia. Valitaan täältä is. Aivan paketit eivät riitä, joten lisätään asp.net. Windows Authentication. Ja vielä Management Tools kokonaisuudessaan. Näin. Next. Asennetaan is. Ja nyt kun on is asennettu, olemme saaneet ympäristön, että kyseisen palvelimen siihen kuntoon, että voi Apv Management serverin asentaa. Eli olemme luoneet tarvittavat käyttäjäryhmät AD-hän
Ja lisäksi olemme varmistuneita siitä, että meiltä löytyy LDAP-hakemista eli AD. Meillä on SQL-palvelin sekä EASE ja siihen tarvittavat lisäkomponentit asennettu.